Meidän eduskunta on keski-ikäinen. Vuonna 2015 valitun eduskunnan keski-ikä oli 51 vuotta. Eduskunnassa istui vain yksi 90-luvulla syntynyt kansanedustaja, Ilmari Nurminen SDP:stä. Kaikki 18-vuotiaat äänioikeutetut ovat vaalikelpoisia, eli voivat asettua ehdolle. Miksi sitten eduskunnassa ei ole enempää alle 30-vuotiaita? Ja nyt keskustelemme nuorten kiinnostuksesta politiikkaan kohtaan. Se on uuden tutkimuksen mukaan jopa ennätystasolla. Kiinnostaako politiikka? Kyllä. Pikkusen. Voisi kiinnostaa ehkä lisää tai pitäisi ehkä kiinnostaa lisää. Kyllä. Kyllähän se kiinnostaa. Kyllähän se sitten vaikuttaa niinku omaankin elämään arkipäivässä, että niinku päättäjien teot ja asiat. Rosie. No? What you doing? I'm what? No, täällä Roosa, moi. Minä aion seurata kevään ajan kolmea nuorta ehdokasta ja heidän matkaansa kohti vaaleja. Aikomuksenani on selvittää, pääseekö enemmän nuoria kansanedustajiksi. Ja mitä se vaatii, että on tosissaan ehdolla? Ihan mahtavaa. Moi moi, minun nimi on Aja, tervetuloa mun kanavaan. Kuulumisia! Siis jos olette seurannut muita somekanavia, niin tiedätte, että mä olen eduskuntavaaliehdokas. Mut on valittu Helsingin vasemmistoliiton sitoutumattomaksi eduskuntavaaliehdokkaaksi ja mä oon sairaan innoissani. Mutta syy, miksi mä oon lähtenyt politiikkaan, ei ole niin positiivista tietenkään. Moi! Hei! Uusinta yritys. Äsken loppu siis akku, niin piti ottaa uusiksi. Welcome to my crib, MTV! Ajak on tavallinen ihminen, hän pesee hampaat myös. Ja tässä on Ajakin kämppis. Hei. Sitten tässä on tää meidän headquarter. Ja sitten täällä on mun flaikku. Täällä on mun kyltti ilmastomarssista. Mitä me laaditaan? Ilmastotoimia! Milloin? Nyt! Milloin? Nyt! Se ilmastopolitiikka, mitä me tehdään tällä hetkellä, on naurettavaa. Ja se on puhtaasti sen takia, että me kaikki tiedetään, että ilmastonmuutoksen torjuminen on meidän meidän sukupolven, tällä hetkellä elossa olevien sukupolven, ykkösprioriteeteista. Me kaikki tiedetään, että me ei tehdä tarpeeksi. Mä sain abivuonna niin tällaisen tittelin. Sitten mä kyllä laittaisin tähän. Siitä tulee hyvä fiilis. Ja sitten tulee semmoinen joku skamuhu. Joku muukin kuin äiti. Kuka on Ajak Majok? Mä oon Ajak Majok. Ajangan kolmajok. 21-vuotias Mimmi. Tykkään nauraa, mä tykkään tanssia, mä tykkään olla mun friendien kanssa. Ammatilleni vaatetusompelija. Duunikseni mä opetan tanssia ja mä teen kaupallan duuneja. Näet sä itses tuolla? Missä istut? Ootapa nyt. Mä varmaan istuisin niin kuin puheenjohtajassa katsottuna vasemmalla. Ja ihan tuolla perällä, koska mä olisin ensimmäisen kauden kansanedustaja. Mutta tää on semmonen, niin kuin I'm trying to see myself there. Ja kyllä mä pikkuhiljaa näen. Miksi ihmeessä sä haluut hakea kansanedustajaksi? Miksi sä haluut mukaan politiikkaan? Mä oon siinä mielessä etuoikeutettu, että mä oon nainen. Mut mä oon myös tosi paskassa asemassa, koska mä oon musta nainen. Ihmiset näkee aina mun ihonväri eka, ja siis mun ihonväri on tosi stigmatisoitu asia. Niin kun mä tunnen suoraan nahoissani sen, kun jotain tapahtuu poliittisesti tässä maassa. Tää, että meillä on niin kun nousemassa tällaisia ihmisiä demokraattisesti valituilla keinoin tietenkin, mutta niin kun nousemassa tämmöisiä järjestöjä ja tämmöisiä poliittisia liikkeitä, joiden koko sanoma pyörii sen ympärillä, että ne demonisoi munlaiset ihmiset, niin se pistää mun ja mun ympärillä ja munlaisten ja rodullisten ihmisten elämä tosi ahtaaksi tässä maassa. Ja se epäoikeudenmukaisuus otti mua oikein huolella päähän, mutta tätä ei voi olla näin. Mä en voi pitää turpaani kiinni, että tämä ei niinku, kenenkään ei pitäisi pitää turpaansa kiinni. Sä oot kyllä 24H eduskuntavaaliehdokas. Ja niinku, jos ei tolla asenteella pääse, niin ei kyllä sit ole jotain pahasta pielessä. Valtuutettu Sasanov. Kiitos puheenjohtaja. Mä oon Daniel Sasanov. Kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen Helsingissä ja vedän myös kokoomuksen valtuustoryhmää. Teen päivätöitä myös politiikassa ministerin avustajana.
Tuossa on siis ministerin huone, tuolla palavertaa. Mulle politiikka on niin kuin intohimovalinta. Moi. Mietin, että tuossa mun kollega Emmi. On siis Emmi Yle. Selitikö sulle sitä dokkariasiasta? Okei, okay, sanotaan Yle Kioskin dokkari, joka vaalien jälkeen, missä seurataan muutama ehdokasta. Niin tää on tällainen näin teen töitä -osio. Tää on tosi hyvä. Tää on maksuttu lausunto. Joo, me ollaan menossa puoluetoimistolle. On kokoomuksen vaaliohjelman, eikö se ole vaaliohjelma? Vaalikärjät. Vaaliohjelman julkaistus. Eduskuntavaaliohjelmaksi tarkoitus, joo, niin kuin julkaistus. Niin siellä on puoluejohtaja, ministerit paikalla ja mediaa ja näin. Niin, me katsomaan. On kyllä hyvä, että mikä meidän funktio on. Tuleeko sulle ikävä Danieli, kun se lähtee? Tietysti, paljon. Kuulit sen Danieli. No se oli aika kivasti sanottu kyllä. Erityisesti, kun se tuli pohtimatta. Niin. Jokaisen pienen pojan ja tytön pitää päästä saman maailman parhaan varhaiskasvatuksen piiriin. Kun vanhempani tulivat Suomeen, heillä oli mukanaan vain 2 matkalaukkua. Toisessa vaatteet, toisessa lääkäriäitini ammattikirjallisuus. Lapsuudessani asuimme Helsingin Malminkartanossa ja elimme minimitason sosiaaliturvalla. Missä me siis nyt ollaan? Me ollaan siis Piikapuistossa. Tämä on mahtava mesta. Mun ala-aste sitä itse asiassa puretaan, missä mä kävin ykkös-kakkosluokat, niin on tossa. Ja sit mä oon aina pyörinyt kaikki kouluiltapäivät ala-asteella täällä. Ja et oikeesti jos pitäisi yksi paikka nimetä, mistä tavallaan se on lähtenyt liikkeelle, niin kyllä se varmaan niin kuin tää pihapiiri tässä on. Että täällä on joskus ykkös-kakkosella läksyjä tehtykin. Että olit siellä semmonen ahkera koululainen? Oh, mähän on ihan siis vanha liiton hikari, mutta musta sitä pitäisi käyttää niin kuin positiivisena sanoa, eikä negatiivisena. Siis täällä oli Pekka Poni silloin, kun mä olin ihan pieni, mutta Pekka Poni mä en ole hoitanut. Mutta sitten Pekka Poni jälkeen, se oli Norjan vuonohevonen, mutta mikäköhän sen... Mikä sen nimi on ollut? En mä muista. Hitta. Miksi sä haet kansanedustajaksi tai miksi oot lähtenyt mukaan politiikkaan? Mulla on ehkä niinku kantava ajatus mun niinku politiikan tekemisen taustalla on niinku se, että kun Suomi on niinku siitä hieno ja vahva maa, että täällä kuka tahansa voi minkä tahansa laista lähtökohdista tuleekin, niin oikeasti päästä niin pitkälle kuin vaan omaa tahtoa ja kunnianhimoa riittää. Tavallaan tämä yhteiskunta on rakennettu niin, että tarjoaa mahdollisuudet kouluttautua, tehdä töitä. Haluan puolustaa tämän kaltaista yhteiskuntaa. Musta se on jo niinku poliittisen niinku unelman täyttyminen itsessään, jos tulisi valituksi niinku kansanedustajaksi. Next we have Trasekilta Kasper Kivistö. Mä haluan heti sanoa, että kaikille teille, joilla on translippu mukana, I see you, I feel you. Kiitos, olette mahtavia. Turvallinen ympäristö, yhdenvertaisuus, tasa-arvoiset mahdollisuudet, itsemäärittelyoikeus, kehollinen koskemattomuus. Nämä on kaikki meidän yhteisiä arvoja. Esimerkiksi mut on Suomen valtio vaatinut steriloitavaksi 25-vuotiaana sen takia, että mä olen transsukupuolinen. Siellä on sitten kaos. Kuka sinä olet? Mä oon Kasper Kivistö. Mä oon vihreiden nuorten eduskuntavaaliehdokas. 3 sepän patsaalla tällä hetkellä vaalivaunu taustalla. Sieltä saa linssikeittoa ja kahvia. Mä oon Trasek ry:n varapuheenjohtaja ja Miehet ry:n hallituksessa. Sen lisäksi mä oon liikenneopettaja. Järkeänä vielä enemmän vaan sitä noin. Yes. Miksi sä haet eduskuntaan? Mä haluan olla äänitorvi mun osuudelle kansaa, eli transihmisille. Helsinki Pridein kulkue on lauantaina ja sateenkaari-ihmiset ovat tällä viikolla nyt kovasti in. Transsukupuolisten kohdalla arki tuo kuitenkin eteen jatkuvasti myös aika hankalia ongelmia. Tervetuloa trans- ja intersukupuolisten etujärjestön Trasekin varapuheenjohtaja Kasper Kivistö. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Amiksille. Täällä ollaan PUS-tapahtumassa amiksien kanssa, amisitekki. Niin paljon kuin mä arvostankin niitä ihmisiä, jotka opiskelee pitkää valtiotieteitä ja
ja menee semmoisella opiskelulla, rautaisella ammattitaidolla eduskuntaan, niin siellä pitää myös kuulua niiden äänet, jotka on itse elänyt sen arjen, on elänyt sen työttömyyden, on elänyt syrjäytyneisyyden, on elänyt transprosessin. Miten aiot päästä eduskuntaan? Mä aion päästä eduskuntaan mahtavan kampanjatiimin avustuksella. Oota. Hiton kovalla työllä. Ilma on perseestä, mutta täällä on linssikeittoa ja lämmintä. Ja kuutamalla asiaani kaikille, joka vaan suurtuu kuuntelemaan jossain torin reunassa. Ja miten tiivistäisit fiilikset nyt tätä kevättä kohtaan? Odottavasti fiilikset. Vähän jännittää ja vähän ahdistaa. Millä pääset eroon siitä stressistä? Niin. Miltä tää kevät tulee näyttämään? Huipulta. Tapahtuman täytteiseltä. Ja vaalivoitolta. Siltä se tulee näyttää. Otetaan numero. Okei, ootteko valmiita? Kaikki kovaa ääneen. 5, 4, 3, 2, 1. Tadaa!